Tervehdys, hyvä yleisö. Nyt pääsemme Pertsan ja Kilun matkaan ja vieläpä lentokoneella. Sain mahdollisuuden myös haastatella elokuvan tekijöitä. Pidemmittä puhetta, Pertsa ja Kilu, Faaraan sormus, ole hyvä. Viime kesänä Kotkan satamaan tuli pullaposti, jonka sisällä oli kartanpalo. Faaraa Tutankhamonin sormus, se on se oikea aarre. Ja se on edelleen siellä luolassa. Tällä saarella. Meistä tulee rikkaita. Mulle ja Vapulle sitten omat erilliset korvaukset, eikä mitään yhteistä kaksoskorvausta. Meillä ei ole muuta yhteistä kuin pupun yhteishuoltajuus. Ystävyys, rohkeus ja kekseliäisyys joutuvat jälleen koetukselle, kun Pertsa, Kilu ja Pirkko heittäytyvät seikkailun ratkaistakseen vanhan kartan mysteerin. Lennokkaalle löytöretkelle liittyvät myös kaksostytöt Vappu ja Kerttu, ja jännitystä luo viekkaan rikollisen Annabelle pehkon hyppääminen salamatkustajana kyytiin, unohtamatta dealerijereä, joka antaa lisämausteensa tarinalle. Pertsa ja Kilu, Faaraan sormus on seikkailuelokuva, joka vie Pertsan ja Kilun kohti kansainvälisiä seikkailuja ulkomaille asti. Matka sisältää vauhdikkaita käänteitä ja samalla pysähdytään pohtimaan, miksi meidän kaikkien pitää eräänä päivänä jättää lapsuus ja hypätä aikuisuuden maailmaan. Kysytään leffantekijöitä lisää tästä leffasta. Elokuvahan sai alkunsa jo kauan sitten sinällään, että kun pääsin Pertsa ja Kilun seikkailumaailmaan 99-2000 tehdessäni siitä TV-sarjaa, ja sitten pari vuotta sitten tehtiin Pertsa ja Kilu -trilogian ensimmäinen leffa. Ja tämä sai alkunsa sillä tavalla, että jätettiin ykköseen cliffhangeri ja oli pakko jatkaa siitä, kun ykkösleffa päättyi siihen, että siinä on se päättyy siihen, että jätkät saa pullopostin, niin sehän oli luontava tapa sitten jatkaa siitä, tai pakollinen tapa jatkaa siitä eteenpäin. Ja tässä kirjoittajakollegani Niina Linnavaaran kanssa aloitettiin oikeastaan siltä pohjalta kehittämään storia. Tai se taisi mennä niin, että mä kirjoitin sen perustarinan, ja mulla oli jostain vuosien takaa jemmassa semmoinen prologijakso, mikä sijoittuu 1700-luvulle. Sillä ei ole mitään tekemistä edes Pertsa ja Kilu-leffan kanssa ihan alun perin, mutta mä käytin sen nyt sitten siihen, ja haluttiin tehdä kansainvälinen suuri seikkailu. Meillä oli tietoa, että ykkösleffa veti hyvin myös maailmalle ja ajaton, universaali, aikaan ja kulttuuriin sitoutumaton. Tai leffa, mikä ei niin kuin ankkuroidu mihinkään tiettyyn paikkaan tai aikaan, vaan on ajaton ja iänikuiset arvot, kuten ystävyys, myrsky. Myrskymerellä on ollut miljoonia vuosia myrskyjä. Rohkeus on ollut rohkeutta, kaveria ei jätetä. Tai jos jätetään, niin pyydetään ainakin anteeksi. Että tämmöiset perusarvot. Ja Niina toi siihen sitten hyvin paljon ennen kaikkea dialogia ja myös storin pieniä yksityiskohtia. Ja tietysti kun tässä on tyttö- ja naisenergiaa mielestäni vahvalla latauksella mukana, niin Niina on tuonut myös sitä siihen ansiokkaasti. Kerrotko tästä käsikirjoitusprosessista Taavin kanssa, oliko vaikea vai helppo? Sanoit helppo. Mä sanoin, että helppo, koska Taavi käski. Mutta myös oikeasti se oli todella ihana prosessi. Eli sain käteeni sellaisen niin kuin perustarinarungon, mikä oli Taavilla ollut mielessä, että mikä tämä elokuvan tarina voisi olla. Ja siihen päälle sitten rupesin kirjoittamaan käsikirjoitusta. Ja jonkun verran se tarinakin siinä ehkä eli. Mutta loppujen lopuksi aika hyvin pysyttiin siinä ihan sun perusideassa. Ja tosi mukava oli kirjoittaa. Siis meillä yhteistyö sujuu tosi hyvin, että luetutin sitten versiota Taavilla ja sitten kirjoitettiin uutta ja eräänä päivänä se oli sitten valmis. On aika paljon nyt viime aikoina kehitelty muitakin juttuja Niinan kanssa yhdessä samanlaisella kombinaatiolla. Ja musta on niin kuin, meillä on hyvät kemiat, että mähän en ole koskaan aikaisemmin kirjoittanut kenenkään kanssa kimpassa. Että sikkeli voisi ajatella, että olisi voinut olla vaikeaa, mutta meillä kohtaisi kemiat, että tämä on tosi hieno kokemus ollut. Kyllä. No Pertsa on tosi toimelias ja tosi itsevarma, että ei ainakaan luovuta just, jos jotain vastoinkäymisiä käy. Entäs Kilu? Ja Kilu on sellainen hahmo siinä, että se aina niinku seuraa Pertsaa ja sitten se on sellainen, että se lukee paljon kirjoja ja on tosi viisas silleen. No kun te kuulitte, että te pääsette esiintymään tässä elokuvassa, niin minkälaisia oli tuntemukset?
No mä olin itse ainakin tosi niinku häkeltynyt, just että niinku mitä tapahtui, että niinku vähän aikaa sitten mä vielä niinku olin lähettämässä sitä videoa, että se oli tosi sellainen iloinen hetki. Mm. No mäkin olin silleen aika shokissa silleen, että mitä just niinku tapahtui ja sitten jälkeenpäin olin tosi iloinen kyllä. Pirkko on lapsuuden ja nuoruuden välivaiheella, niin se kasvaa koko ajan vanhemmaksi ja sitten silloin vähän semmoisia tunteikkaita hetkiä elokuvassa ja just käy läpi eri tunteita ja silloin ehkä vähän rankkaa, mutta sitten se on myöskin tosi semmoinen seikkailunhalunen ja haluaa auttaa lähimmäisiä ja tosi, tosi iloinen henkilö. Ja diileri on mun suosikki näistä aina. Oi että kiitos. Niin kerro vähän sun roolista isolle yleisölle. Että. Joo. Diileri Jere sai jatkoa tässä Pertsä ja Kilu kakkososassa, oli ykkösessä jo esiintynyt ja siinä ykkösessä se ehkä, siis hahmo on koko ajan tietenkin sama. Se on semmoinen nimensä mukaisesti diileri, vähän semmoinen pikkasen epärehellinen juippi, sitten ihan tiedä, että mitä se aikoo ja sen semmoista, mutta ykkösleffassa se ehkä kallistui vähän enemmän sinne pahiksen puolelle ja tässä kakkosleffassa siinä on ehkä niin kuin jonkun verran kasvua tapahtunut, että siinä se työskentelee tälle rikosetsivä Paavolalle ja auttaa näin ollen lakia ja sitten käänteiden kautta myös näitä tätä Kaania heidän päämäärässä. No mä esitin Vappua siinä ja mä esitin Kerttua ja me ollaan ne kaksoset siinä ja me niin kun tullaan siihen niin kun, vaikka nämä muut tässä ei haluisi, niin me tavallaan tunkeudutaan tähän niiden omaan juttuun mukaan ja halutaan olla osana tätä seikkailua. Ja te niin kun kuulutte siihen klaaniin, niin sen varjolla te haluatte olla mukana koko ajan siinä? Just niin. Okei. Okay. No miten, ootteko te siskoksia vai miten te päädytte tähän elokuvaan? No joo, me ollaan kaksoset. Me ollaan kaksoset, ei identtiset, me ollaan sieltä kaksoset, mutta joo. Ja teillä oli jotkut koekuvaukset vai tunsiko Taavi teidät, että halusi teidät mukaan tähän elokuvaan? Joo, no, oli ihan koekuvaukset oli. Minkälaista oli tehdä tämmöistä elokuvaa? Todella kiva, mielenkiintoista. Ja kun oli kivoja ihmisiä ympärillä, niin se teki siitä tosi kivan. Pääsittekö te Kreikkaan asti molemmat? Joo. Tulin siellä kuvaamassa aika paljon noita. Eli se on vähän niin kuin lomaa sitten samalla vai? No niin. Tavallaan joo. Merimiehet kätkivät sormuksen muiden aarteiden mukana saarella sijaitsevaan luolaan. Nyt me pelastamme sen. No, tämä on tämmöinen seikkailuelokuva, niin kertokaa joku hauska seikkailukohtaus siinä, mitä oli mukava tehdä. No, tosi hauskaa, että oli ne lentokonekohtaukset, vaikka siellä olikin aika kuuma siellä lentokoneessa niiden kaikkien valojen takia, mutta se oli tosi hauskaa mun mielestä ainakin. No, mun mielestä se kohtaus oli ehkä mulle pari, kun me lähdettiin vahingossa lentämään sillä lentokoneella, kun meillä oli tarkoitus vaan katsoa niitä näppuloita. Aivan. Lensittekö te oikeastikin sillä lentokoneella vai oliko se maassa koko aika? Se oli maassa koko aika. Että joo. Joo, koska mun käsittääkseni sillä pystyi kuitenkin lentämään sillä, vai oliko näin? No siellä oli kaksi lentokonetta, eli toinen oli se missä kuvattiin kohtaukset ja toinen oli se millä pystyi lentämään, just joka oli sellainen aito. Teillä oli aika paljon sillä vuorosanoja, niin joudutteko te paljon opettelemaan niitä ulkolta vai oliko se helppoa teille? No oli se aika helppoa, tai siis niin kun, jos mietitään, että mä luulin ennen, että se on ihan super vaikeeta, kaikki nämä niin kun opetellaan repliikit ja kaikkea näin, mutta lopulta se oli ihan super helppoa tälle. Et kun sai tietää, että mikä kohtaus kuvataan milloinkin, niin sit jos vaikka eilispäivänä tai vähän sitä ennen, niin katsoi sen kohtauksen ja opetteli sitä niin kun ne pari päivää siinä ihan, niin sit se alkoi meneen tosi hyvin. Joo, siis oli ihan tosi kivaa. Oli tosi erilaista, koska oli koko aika niin kuin paljon kuumempi kuin mitä Suomessa ja sit piti puhua niin kuin englantia. Tietysti suomellakin pärjäs kuvausryhmän kanssa jonkun verran, mutta sit myös englantia piti käyttää. Mut oli tosi hienot maisemat. Niin ne oli siis ihan mahtavia kuvauspaikkoja ja oli tosi kivaa. Uusi kokemus. Aivan.
No sun roolista vielä, kun sä oot nyt vähän niin kuin lentäjä siinä joka päivä. Näin siinä pääs käymään. Miten te teitte? Teittekö te paljon studiossa vai olitteko te myös oikeassa lentokoneessa vai miten te teitte näitä kohtauksia? No itse asiassa molempiin noista kysymyksistä vastaan kyllä. Me oltiin studiossa ja oikeassa lentokoneessa siis samaan aikaan. Meillä oli tosiaan siis studion lavastettu, tai ei siis lavastettu, vaan meillä oli se ihan oikea se lentokoneen runko, mikä siellä näkyykin lentävän taivaalla, DC-3, niin meillä oli sen runko siellä ja ohjaamo ihan sellaisenaan ja näin poispäin, niin siellä se niinku kuvattiin nämä lento-osuudet, tavallaan se sisätila siellä koneessa. Ulkotilat on niinku ne ulkokuvat on osittain oikeita ja osittain niinku efektejä. Antoiko Taavi missään kohtaa teille vähän niinku vapaita käsiä, että saatte vähän improvisoida tai jotain, että ehdottaa, että jos tehtäisikin näin? Vai oliko tämä aika tarkkaa, miten pitää tehdä? Joo, kyllä me yleensä siis niin kuin mentiin just sen plarin mukaan, mutta että välillä just jos tuli jotain, joku sana mieleen, minkä voisi sanoa siinä kohdassa, niin sitten voi just kysyä Taavilta, että voisiko sen sanoa siinä. Että. Haastavin kohtaus tehdä oli itse asiassa juurikin siellä lentokoneen ohjaamossa. Se on kohtaus, missä dealeri Jere, hänet niin kuin tavallaan löydetään sieltä lentokoneesta ja hän sitten joutuu siinä selittämään, että minkä takia on siellä. Ja repliikit oli pitkiä, ei siinä mitään muuten kuin mä siinä kyseisenä päivänä nukuin 1,5 tuntia pommiin, että mulla ei jäänyt aikaa harjoitella niitä repliikkejä, niin se oli ehkä niin kuin sitä kautta vaikein ja jännittävin kohtaus tehdä. Mutta täytyy sanoa, että suoriuduin hienosti, vaikka itse sanonkin. Virkon roolissa parasta. Okei, mun mielestä on aika hauskaa, että se kantaa koko ajan kameraa mukana. Totta. Joo. Eikä varmaan kaukaa haettu edes. siis mun mielestä on tosi kiva, että se on, niinku, on seikkailuissa mukana koko aika ja on poikien kaveri ja on vähän vanhempi, mutta silti se on semmoinen niinku lapsen tapainen. Lapsen mielinen. Joo, just se. Lapsen mielinen. Vankikarkuri Annabella Pehko. Sot. Pysyppä siellä. Onko tää meidänkin lapsuuden viimeinen kesä? Ei. Lupaatko? Lupaan. No, tää elokuva on tää on koko perheen elokuva ja tää kans on välillä vähän jännä ja tää on aika toimelias just. Sellainen seikkailullinen ja just sellainen koko perheen elokuva. Pertsa ja Kilu, Faaraon sormus on, se on niin kuin aidosti suuri hieno seikkailu ja ei ole vaan lasten elokuva, vaan koko perheen elokuva. Et mä ihan vilpittömästi uskon, että joka ikinen vauvasta vaariin saa sit jotain. No, Pertsa ja Kilu on tosi hyvä tarina ystävyydestä. Sen takia se kannattaa ehdottomasti katsoa. On tosi seikkailullinen ja myös tosi tunteikas. No, se on semmoinen, se ei ole pelkästään lasten elokuva, se on ihan koko perheen elokuva sitten. Et siinä on niinku, se oli jännittävä, se on niinku semmoinen hyvä mielen elokuva, että se vie mukavanaan. Ja se on niinku, siinä on niinku jotain jännittäviä kohtia, mutta se on silti samalla semmoinen, niinku, että se on liian jännittävä, että sen voi niinku nuoret silti katsoa. Tämä on tämmöinen iänikuinen seikkailuelokuva, jossa on kuitenkin vahvasti kosketuspintaa todelliseen elämään ja sellaisiin tunteisiin, mitä me kaikki koetaan. Riemastuttava ja koskettava ja ehkä niin kuin myös elokuva, joka pysäyttää ajattelemaan, mutta ennen kaikkea suuri seikkailuleffa. Ja siitä tuli juuri sellainen, kuin piti tullakin. Onko tämä meidänkin lapsuuden viimeinen kesä? Ei. Lupaatko? Lupaan. Pitäisikö silti huutaa muut apuun? Ei missään nimessä! Jos pyytää apua, menee maine! Taavi Vartijan Pertsa ja Kilu elokuvassa ensi-iltansa vuonna 2021 ja se sai katsoja kiitettävät yli 87 000
Nyt saamme nähdä Uutukaisen Pertsa ja Kilu Faaraan sormus, joka ei yllä ihan samanlaisen leffakokemukseen kuin aikaisempi Pertsa ja Kilu. Elokuvan päähenkilöt Pertsa ja Kilu ovat elementissään. Pari asiaa jäi minua kuitenkin vaivaamaan. Miksi lasten ja nuorten elokuvassa puhutaan miltei kirjakieltä eikä nuorten oma käyttämää rennompaa kieltä? Toinen asia, joka vaivasi mieltä, oli se, että asiat tapahtuvat itsestään ilman seuraamuksia. Esimerkkinä, kun pojat lähtevät lentoon lentokoneella, niin kone ikään kuin automaattiohjauksella lähtee ilmaan ja kyseessä oli kuitenkin ikivanha DC-3-kone. Elokuvan henki on kuitenkin hyvä ja pojat tekevät mitä haluavat, eli ovat poikia. Kyseessä on hyvän mielen elokuva, joka jättää katsojalle hyvän mielen. Parasta anti-elokuvassa oli kuitenkin diileri Jere, jossa on särmää ja olisin suonut hänelle enemmän tilaa tässä elokuvassa. Vappu ja Kerttu, ne pikkuiset siskokset olivat aivan mainioita ja sopivat hyvin tähän tarinaan. Ymmärrän sen tosiasian, että budjetti rajoittaa toteuttamasta kaikkia visioita ja siihen peilaten lopputulos on ihan ok. Koko perheen elokuva, jota hieman muokkaamalla olisi yltänyt samaan kuin edellinen Pertsa ja Kilu. Siksi annan tälle elokuvalle 2,5 tähteä. Menkää katsomaan tämä elokuva, sillä se voi olla teidän mielestänne aivan todella hyvä. Kiitos taas seurasta ja seuraavalla kerralla taas lisää leffoja. Moi moi!